Sinisen jättiläisen kumppanina kaksoistähdissä on ahne musta aukko, joka imee itseensä kaasua jättiläistähdestä. Musta aukko on niin tiiviiksi luhistunut, ettei mikään pääse pakoon sen painovoimaa, ei edes valo. Kumppanitähdestä virtaava aine kiertyy kohti mustaa aukkoa kertymäkiekkoa pitkin. Lopulta se jää satimeen. Mustat aukot syntyvät massiivisista tähdistä. Kun vety loppuu, tähden ytimessä alkaa syntyä yhä raskaampia alkuaineita. Kun ydin muuttuu raudaksi, se luhistuu. Tähti räjähtää supernovana. Sen uloimmat kerrokset sinkoutuvat avaruuteen ja ydin puristuu kasaan. Tähden ydin luhistuu mustaksi aukoksi, jos ytimen massa on vähintään 3-kertainen auringon massaan nähden. Musta aukko on hankala havaita. Se on näkymätön ja läpimitaltaan vain joitakin kilometrejä. Mahdollisuudet paranevat, jos mustan aukon lähellä on toinen tähti. Silloin hiukkassuihkut mustan aukon äärellä voidaan havaita. Osa mustaa aukkoa kohti syöksyvästä aineesta pelastuu viime hetkellä ja sinkoutuu avaruuteen. Mustan aukon massa voidaan laskea kumppanitähden liikkeestä. Se vastaa usein 10 aurinkoa. Tutkijat uskovat, että Linnunradan keskustassa piilee supermassiivinen musta aukko. Sama voi koskea useimpia galakseja. Tähdet ja pimeät sumut peittävät Linnunradan keskusta. Mustasta aukosta ei ole näköhavaintoja. Röntgentaajuuksilla näkyy valkoisia kääpiöitä, neutronitähtiä ja tähdenmassaisia mustia aukkoja. Valtavat kaasupilvet viittaavat siihen, että Linnunradan keskustassa todella on supermassiivinen musta aukko, joka voi näyttää tältä. Kaasusuihkut syöksyvät valovuosien korkeuteen, kun ainetta virtaa pitkin aukon kertymäkiekkoa. Linnunradan keskustan musta aukko on massaltaan ehkä 3 miljoonan auringon veroinen. Naapurigalaksi Andromedan keskustassa saattaa olla musta aukko, jonka massa vastaa 70 miljoonaa aurinkoa. Mustia aukkoja voi olla myös 2. Galaksin keskustassa näkyvä kirkas piste viittaa mustaan aukkoon. Tarkemmin katsoen pisteitä on 2. Andromeda kenties nielaisi pienemmän galaksin. Kentaurus A-galaksi on 5 kertaa etäämpänä. Galaksin poikki kulkee tumma pölyjuuva. Sen uskotaan syntyneen, kun kierregalaksi törmäsi alkuperäiseen pyöreään ellipsigalaksiin. Näkyvässä valossa mikään ei viittaa mustan aukon olemassaoloon. Radioalot näyttävät kuitenkin galaksin keskustasta kumpuavat kaasupilvet. Röntgentaajuuksilla näkyy lisää. Kapea sininen suihku paljastaa kuumat hiukkaset, jotka purkautuvat mustasta aukosta. Animaatiossa näkyy, miten osa hiukkasista sinkoutuu avaruuteen viime hetkellä. Kertymäkiekko erottuu kirkkaana. Suurin osa sen aineista putoaa reunan yli mustaan aukkoon. Kentaurus A:n keskustassa on pyörivä musta aukko, jonka massaksi arvioidaan 200 miljoonaa aurinkoa. NGC 4945 galaksin mustan aukon massa on 1,5 miljoonaa aurinkoa. M106 galaksin musta aukko painaa 40 miljoonaa kertaa auringon verran. Tässä galaksissa on massaltaan miljardin auringon veroinen musta aukko. Sombrero-galaksissa oleva musta aukko vastaa 700 miljoonaa aurinkoa. Galaksit kasvavat sulautumalla toisiinsa. Sama koskee galaksien keskustoissa olevia mustia aukkoja. Antenni-galaksipari on esimerkki tällaisesta yhdistymisestä. Törmäys on synnyttänyt galaksiparin keskelle lukemattomia uusia tähtiä. Röntgentaajuuksilla erottuu tähtiräjähdyksiä, neutronitähtiä, kuumaa kaasua ja merkkejä mustista aukoista.
Näin syntyi NGC 4676 eli hiirigalaksi. Kaukoputkella se näyttää tällaiselta. Hiirigalaksin keskellä arvellaan olevan 2 mustaa aukkoa. Kun galaksit sulautuvat yhteen, mustat aukot ajautuvat uuteen keskustaan. Ne eivät kuitenkaan yhdisty, vaan kiertävät toisiaan satoja miljoonia vuosia. Kun ne viimein yhdistyvät, syntyy uusi, valtava musta aukko. Se vääristää aika-avaruutta. Aktiivisten galaksien keskustassa on yleensä musta aukko. Radiotaajuudet paljastavat hiukkassuihkut M84-galaksin mustasta aukosta. M87 sijaitsee Neitsyen tähtikuviossa. Galaksi ja etenkin sen oranssina näkyvät alueet lähettävät voimakasta radiosäteilyä. Keskustasta purkautuva hiukkasvirta ei erotu näkyvässä valossa. Radioaallot paljastavat elektronien suihkun. Röntgentaajuuksilla näkyy hehkuvan kuumaa plasmaa. Säteily on peräisin mustan aukon kertymäkiekon aineesta. M87 mustan aukon massa voi vastata jopa 3 miljardia aurinkoa. Se ahmii monen maapallon verran ainetta tunnissa. Seyfert-galaksit ovat aktiivisia galakseja, joiden keskusta on tavattoman kirkas. Kuvassa näkyy galaksi NGC 4151. Energia purkautuu supermassiivista mustaa aukkoa ympäröivästä kiekosta. Radioaallot paljastavat NGC 1316-galaksista kumpuavat kaasupilvet. Ne viittaavat supermassiiviseen mustaan aukkoon. 3C31 säteilevät radioaallot erottuvat punaisina. Perseus A on radiogalaksi. Supermassiivista mustaa aukkoa kiertävästä ainekiekosta purkautuu röntgensäteilyä. Hiukkassuihkut kovertavat onkaloita ympäröivään kuumaan kaasuun. Kun ainetta virtaa mustaan aukkoon, osa hiukkasista sinkoutuu avaruuteen. Niistä syntyvät suihkut puhkaisevat onkalot. Röntgenkuvassa Perseus A:n hiukkassuihkut erottuvat selvästi. Radiogalaksiparin säteily purkautuu luultavasti supermassiivisista mustista aukoista. Cygnus A-galaksista sinkoutuu hiukkasia lähes valon nopeudella. Ne muodostavat hehkuvia kaasupilviä. Hiukkassuihkut osoittavat mustan aukon olemassaolon. Kvasarit ovat erityisen kirkkaita galaksiytimiä. Kaikkein mahtavimpien mustien aukkojen arvellaan sijaitsevan niissä. Tämä kvasari sijaitsee yli 2 miljardin valovuoden etäisyydellä. Radiotaajuuksilla näkyy valtava 150 000 valovuoden korkuinen hiukkassuihku. Tämä on väärä värikuva kvasaari 3C273. Kvasaarin keskellä on musta aukko. Sen massa vastaa useita miljardeja aurinkoja ja tapahtumahorisontti eli mustan aukon reuna laajuudeltaan koko aurinkokuntaa. Kvasarit ovat maailmankaikkeuden kirkkaimpia kohteita. Ne saavat energiansa mustista aukoista, jotka saattavat vastata jopa 10 miljardia aurinkoa. Hubble-avaruuskaukoputki on kuvannut kvasareja. Isäntägalaksit kalpenevat kvasaarien loisteessa. Kvasaarien mustat aukot hotkivat kymmenien maapallojen verran ainetta tunnissa. Kvasaarit ovat yliaktiivisia galakseja, joiden valon arvellaan syntyvän mustaa aukkoa kiertävässä aineessa. Aine kuumenee ja säteilee voimakkaasti, kun se syöksyy mustaa aukkoa kohti.